Nyt mä avaan vähän sen, että mitenkä nämä kuvat rakennettiin. Meillä oli aika mielenkiintoinen lähtökohta. Mä etsin mallia sellaiseen kuvaan, jossa oli tarkoitus modernisoida Raamatun kertomuksen kohtaus, jossa Jeesus kävelee veden päällä. Vaikka tää on tämmönen Raamattuun perustuva kertomus, niin tää ei tekijälleen, tää ei ollut uskonnollinen, vaikka tää lainas Raamatusta, mutta ilmansuullisesti katsojalle se saattoi olla, ja hyvä näin, niin kun jokainen näkee kuvan omalla tavallaan. Kuvaidea tai tää lähtökohta tälle kuvauskeikalle oli tällainen asetelma, ja me lähdettiin minä veneellä ja malli, joka oli äärettömän hyvä juuri tähän kuvauskeikkaan. Oli ihan käsittämätöntä, että kukaan ei hukkunut, se oli poikkeuksellista. Mä luulen, että siinä voisi olla aika hyvä aloittaa. Niin suuntaan sä aloittaa suksilauta. Silleen, että sä tuut kuvassa oikealta vasemmalle, eli sä oot nyt ihan oikein. Ja ota kasvoille sellainen, että sä katot justiinsa tonne pikkasen yläviistoon, ja taas sellainen hyvin rauhallinen, eteerinen. Yritä saada sellainen katse. Käännä pikkusen päätä vasemmalle, että mä näen molemmat silmät. Hyvä, just. Tämän kuvan se temaattinen ydin olisi yhdistää uskova sekä uskomaton ihminen. Tosi hyvä. Just. Hyvä. Pidä siinä. Hyvä. Ja sit kato taas kameraa. Wow. Me oltiin tunti kuvattu, kun mä tajusin, että ei näistä niinku yksinkertaisesti tuu sitä, mitä minä hain. Niistä tuli sinänsä siis hyviä kuvia, jopa kiinnostavia, mutta niissä ei ollut sitä, mitä minä hain. Mulla oli hyvin selvä kuva siitä visuaalisesta ilmeestä ja siitä fiiliksestä ja tavallaan sitä tunteesta, mikä niissä kuvissa pitäisi olla, mutta sitä ei tavoitettu, mikä liittyy paljon olosuhteisiin, hyvin paljon niinku ilman väriin ja tämmöisiin asioihin, mitä sitten jälkieditissä et pysty editoimaan sillä tavalla, kun mä halusin. Vaihtiis kokoinen, niistä tulikin mun mielestä tosi kiinnostavat kuvat. Kaikki kuvat koko setissä, ne perustu niinku dynamiikkaan. Koko tämän kuvaussetin tavallaan kaikki kuvat, niissä oli hyvin vahva sellainen jännitteisyys, mikä on aina kiinnostavaa. Ja pystyttiin kuvaamaan ne hyvin semmoisella pelkistetyllä, yksinkertaisella tavalla, mikä on sitten mulle tosi ominaista ja tavallaan mikä on mulle tärkeää kuvassa, että se luettavuus on mahdollisimman yksinkertainen ja eksplisiittinen, mutta sitten se ilmansuullinen puoli, se saattaa ollakin sitten jo paljon monivivahteisempi ja semmoinen, että en minäkään kuvatessa tiedä, mitä tässä haetaan, ja se onkin tosi tärkeää. Siinä tulla posotti. Mitä seuraavaksi? Aina etsitään malleja, aina etsitään kuvauspaikkoja, aina etsitään kiinnostavia juttuja. Jos on vinkkejä, niin voi laittaa mulle tai olla laittamatta.